Voi jumalauta. Nyt voitto. Saatan shakkibräps. Voita. Rekordi. Nyt sun pitää voittaa. Mä voita. En ole kertaakaan käyttää kumoa. Tulee sellaista se tietysti. Ei varmaa. Varmana. No nyt se yks. You might have some slain problems. Ja mitä? Hilveti homo. No, no niin. Alkoi peli aukenema. Nyt kaikki alkoi valaistua mulle. Ei varmaan. Kato. Ai jumalauta, se ei saa ottaa hevosta pois tai tulee shakki. Tää helvet. Aivan! Well. Well fuck. Joo. Oi jumalauta. Mikä ratkaisu sulta. Kylmän viileä ja rauhallinen miltä ratkaisu. Miltä peli on edes? Millä vaikeus ostaa? Asetukset. Tää on niinku... Medium. Medium. Saatana. Mitä helvettiä? Liiku paska. Mä sä tajuit kuin pahasta sä tulet kuolemaan. Se on kaikki sun nappis pois. Toi hevonen se on... No... Ei se mitään väliä, mä tiedän. Tää sä tiedät? Mä tiedän mistään mitään. Niin. Jos mun menee tuho syödä. Jos sä syöt tohon hevosen, niin sit toi toinen syö sut ja... Mitä vittua? Well. Ai jumala. Näit se taas. No taas se teki sen. Flippas se koko, mitä helvettiä. Miksi mä voi tehdä tommosia? Mistä tehdä? Jos mä tuohon menee, niin kolkaan. Mä en vittu uskalla. Mitä teki omaa peliä? Noi. Siis mikä pointti tossa nyt taas oli? Menetit taas yhden pelinappula turhaan. Ei se nuo ole ilmeisesti. Ei, jaa. Se vittu, kun se siihen meni oma. Voi. Saanko mä arvat, mitä tässä tapahtuu? No? Mä siirrän kuninkaan pois tieltä, niin se syö mun lähetin. Mut jos mä menen tohon, niin jos sä syöt lähetin, niin mä syön sun. Well. Well fuck. Ei voi. Tohon ikään kuin mitään. Mä ainakin kuningatarmussa. Tois, niin. Oho. Mä rupeen hiilostamaan sitä. Mhm, joo, perää. Niin, kohta murros. Niin. Well. Ehkä sä et murru. No niin, nyt vittu hevon on tiellä. Voi vittu aimbotti se suunnittelee jotain. Niin, mitä? Niin, mitä? Niin. Well. Helvetti. Oi jumala. Oh. This time it look bad. Kyllä voi liikuttaa tätä pois tieltä. Voi jumalauta, vittu. Eteenpäin. Shunkin. Syö se. Syö tee jotain. Syö. Eat, nigga, eat. No. Tota. Se menee tähän. Mhm, joo. Se lähtee rakentaa shakkimattia koko ajan. Ei se rakenne mitään. Mä menen tuon ja syö tuon. Ei, kyllä sillä lällii päässä vielä. Ei oo. Mä syö se. Mä hillosta. Mä syö se. Well. Mä näen sun. Sä teet sä näin sinulle kykyä. Uskal syö mua. Vitu homo. Viisaatana. Kato sulla mikä nyt tulee. Ei tuu mitään. Mä voitan. Ahaa. Okei, fall back. Sulla on 5. Siis voi jumalauta, että sä saat turpaas. Tonne. Helvetin aimbot, nyt se syö joku ton tai ton. Hohojakka, voi. Mä syön toi. Olisit syönyt. Niin. Minkä, millä? Elämän. Voi jumalauta. Tota. Ei se mitään, kyllä mä näitä voi tehdä. Kun murrit, aika. Varmasti. Tiedä, se on meidän tuhoni. Tuhota. Tänne. Se on kumminkin meidän vaan tonne. Mitä se hyödyttää? Ei mitään. Juu.
Bitch, please! No, mun viittaa nappeja. Homo. Tässä on joku juoni, mitä se hakee. Sulle... Ah, shit! Poja fall down, fall back. Negative. Mitä sä nyt menet? Oi vittu, mä kuolin. Tong! Ilvetti. Vittu aimbot. Huono. Ei vittu, laitu vaikea, ei kun helpommaksi. Tää peli on luotu sun. Tähän pas. Kat mun nappei. Ja nyt sen nappei. Nyt tää on kyllä niin vitu homoilta mäkin peli. Jos sä noin vaihdut vaikeusastetta. Enkä vaihda.